Moi kaikki katsoa. Tilastakaa kanava, laittakaa tykkäys videolle. Nyt mä maistelen tällaisia suklaita. Nää ostettiin Itäkeskuksesta. Näin. Pofi, mitä maistetaan aikana? Maistaa punainen. Tämä. Okei. Avata. Pofi, toi ei oo punainen. Lala. Näin, Pofi, pidä siinä. Pidä kiinni. Pidä. Noin. Aha, valkoinen sisällä. Joo. Jaa, buena. Maisto. Tää on 10/10 suklaa. Ei 20/10. Hä? Ei voi sanoa niin paljon. Okei, 10/10. No. Maista toinen. No? Ei Pofi. Mikä sitten? Voit ottaa täällä joku. Tai tämä hommimme ehkä. Ota tämä kiinni. Tämä. Ja katso, onko hyvä tai ei. Tuo. Oho. Tollanen. Tämä tarvii veitsi. Vai veitsi. Katsokaa millainen tää on. Tää on niinku kolikko. Katsokaa, mä menen maksan vaan kasvittaan. Katsotaan. Seksi. Katsokaa tätä. Täällä on Oreo sisällä. Näettekö te? Tuolla on Oreo. No. Tää on ehdottomasti 100/10. Vaikka niin paljon ei oo. Popi, mikä sitten? Viimeinen jälkeen. Joo. Nyt mä päätän. Sinä valitsi viimeinen. Mitä näyttäisi? Ai niin. Toi. Ei. Tota me maistettiin jo. Tää ei ollut niin hyvä. Mutta kyllä tää aika hyvä oli. Mut mikä tää? Kyllä tää on pakko olla hyvä. Hei. Tää on suklaata. Laara. Tämä nimi Laara. Okei. Miltäköhän se maistuu? Aha. Tämä myös tarvii veitsi. Ai. Kattokaa. Tällainen suklaa tällä kertaa. Ancho. Nom. Tämä on hyvä. Kattokaa tätä. Tää sulaa ihan suussa. Muistakaa tilata kanava, tykätkää videossa ja pistäkää
Nyt loppu pihvi. kommentti.